Helsinki VTS Mursu sivuuttaa Flegrundin 20 minuutin kuluttua. Poistuu VTS-alueelta matkalla länteen. Mursu sivuuttaa Flegrundin 30 minuutin kuluttua matkalla länteen. Helsinki VTS. Allaskausi sujuu yllättävän hyvin, että en muista kovinkaan moneen vuoteen, että olisi ollut semmoinen tilanne, että kaikki olisi päässyt läpi tästä ensimmäisestä tasokokeesta. Ja nyt niin voin ilokseni todeta, että kun tulin lomalta, niin näin oli tapahtunut. Kaikki ovatkin. Ja irrotushälytys 10 minuutin kuluttua. Irrotushälytys? En mä tiedä mitä meidän pitää. Oho. Eihän näitä kamoja mitenkään mahtuu. Otettiin oppilaat kyytiin ja nyt on kaikki munat samassa korissa ja ollaan matkalla kohti Uutteota. Mistäköhän tästä pitäisi nyt sitä aloittaa? Oletko mennä suihkuun nyt? Mites ne kamat? Sitten johdattu toimintaa sillä tavalla, että toiminta on systemaattista ja portaittain. Kapteeni otettiin portaittain, eli Sillä tavalla, että yksi ryhmä menee suihkuun, yksi ryhmä tekee jotain muuta, pistää varusteita kaappiin. Ei siten, että tuossa on yhtäkkiä 20 äijää jonossa suihkuun. Eikö näin? Kyllä. Hyvä. Noniin, voimassa. Pidetään vastuussa sinne vielä. Vastuulla ja tänne vaan. Seuraavan 2 viikon aikana niin pääpainopiste on sukeltamisessa. Eli tämän 2 viikon päätavoitteena on se, että oppilaat oppii sukeltamaan turvallisesti ja kohtuullisella varmuudella tuolla paineilmalaitteella, joka on kaikkien sukeltajien tämmöinen peruslaite. Alas. No niin, oppitunti numero 1. Laivaolosuhteissa niin ei nousta ylös. Kurssivanhi on ainoa, joka nousee ylös ja tekee lyhyen ilmoituksen. Muut ryhdistäytyy, kääntää rintamasuunnan kohti ilmoituksen tekijää. Ja jos on varsinkin tämmönen keli, niin sen jälkeen niin pidetään toinen käsi jostain pöydästä kiinni täällä ihan turha seistä asennossa ja loukata itseään. Käytetään järkeä. herra kapteeni otettiin sukeltajakurssi järjestäytynyt oppituntianne varten vahvuudella 19. Vahvuudella 20. No niin, hyvät herrat. Jos aloitetaan siitä, kun tulitte tonne laiturille, niin semmoista tilannetta en halua nähdä enää koskaan, että sukeltajakurssin oppilaat seisoo rivissä siinä, kun Sorsan pojat, joiden emo on jäänyt juuri auton alle. Ja ihmettelevät, mitä seuraavaksi tapahtuu. En tiedä, mistä se johtuu, mutta en kuitenkaan halua nähdä semmoista enää koskaan. Kun tullaan johonkin uuteen paikkaan, kurssin vanhiin ryhmittää joukko. Pari riviä laskee nupit, sen jälkeen sanoo miehille, että äijät odottakaa siinä hetki, käy selvittämässä mikä on seuraava toimenpide. Tää on vissiin ihan klaari vai mitä Pietillä? No niin kuin olette varmaan huomannut jo viikko-ohjelmista, niin sinne on varsin runsaasti laitettu näitä sukellusharjoituksia. Päivä alkaa 5.45 ja päättyy pääsääntöisesti joskus 9 jälkeen. 2 viikon tavoitteena on se, että jälkimmäisen viikon torstaina, kun on avovesi sukellus, tasokoe, kaikki edelleen pääsee siitä läpi. Sitten uutena asiana puvun kanssa ei ole vielä teillä ollut. Eli simuloidaan se, että menee varailmalle ja samalla maski irtoaa. Onko tää käsketty laittaa näin?
leuan tarkastus, niin silloin sukeltaja nostaa leukaa ylös, että avustajan on helppo tsekata ja katsoa, että se on varmasti kohdalla. Ok. Koe sukellus. Siellä muutama onneton yritti laittaa sitä remmistä, sitä räpylää jalkaan. Räpylä meni vinoon ja jäi siihen varpaitten kärkiin. Ja sen jälkeen te venytätte sitä kantahihnaa. Ne ei kovin montaa kertaa tarvitse vetää kautta se yksi kerta, niin se katkee. Ja entäs sitten? Tehtävä on sen takia pilalla, että te ette pysty käyttämään kahta räpylää. Tos naurattaa, se kummattiin jalat solmus. Ajattelupa oikeasti vedellä, että jos käy tommoista. Niin no, seis. Mitäs sitten? Seis vaan ja... Alas! Aamat tänne päin ei ennakoida! Alas! Seinät suoriksi! Ketään silmillä osoittamatta. Hei! Mikäs nimi oli? Ylös! Kädet tiskan taakse! Ylös! Tahtiin! Ehtonen, yksi vajaa suorittaa. Ei kuulu! Alas! Tästä lähtien ette käytä noita taktisia hanskoja aamulenkeillä, ellei erikseen käsketä. Ok. Aamupala, aamutoimet ja niin edespäin. Kysyttävää. Se on ensimmäinen avovesisukellus. Aika jännää. Vedätte ne hihnat kokonaan auki. Olkapehmusteet, et... Ei mitään haju mihin me ollaan lähdössä. Luultavasti semmoisen paikkaan, missä on 9 metriä vettä. Ihan jännittää pikkusen, mutta ihan kiva mennä kyllä. Ensimmäinen avovesisukellus. Te olette nyt saanut hyvät pohjan altaalla. Teillä on kaikilla edellytykset siirtyä tähän koulutusvaiheeseen. Ja etenette siellä rauhallisesti, uitte henkiliinan suoraksi. Keskitytte siihen, ettei tule tahattomia nousuja, tahattomia pohjaan menoja. Kaikessa rauhassa niin pikkuhiljaa haette itseänne siellä veden alla. Jatkat.
Onko se sukellusaika nyt se 45 minuuttia? Joo. Pitäisikö mehän mennä tonne vähän tohon tasanteelle? Henkiliina olisi pitänyt pistää kato jo ennen painoa. Letskari. Joo, kato. Okei, ootko varma, että miten lähtee nyt? Paljon sulla paino? 270. Alright. Herra yliluottelu, koska on myös katoa backpain 270. Suunnitelmassa 9 metriä. Lasket sukellusaika 45 minuuttia. Tehtävä toteutussukellus. Ei etappi. 3 metriä. 3 minuuttia, 3 minuuttia. Jees. Saa nähdä muuten riittääkö paino. Herra yliluottelu, oppilas Litkanen aloitti laskeutua. Sanoitko sä jo, että on? Joo. Herra yliluotti, oppilas Karjalaisen koessukelus OK, valmiina aloittamaan lasku. Aloita. Herra yliluotti, oppilas Karjalainen aloitti laskeutumisen. Aloitti. Miltä vaikutti ensimmäinen sukellus? Mahtava. Oli ihan mukava. Miten meni nuo köysimerkit perille? No, mun mielestä tossa oli tuo liina suorana, niin oli ehkä pientä semmoista, että ei tullut tarpeeksi tehokkaasti. Joutui muutaman kerran jäädä odottaa sitä merkkiä uudestaan. Tässä huomasi kans, niin sukeltajan tehtävä on kans katsoa, miten se henkiliina siellä kulkee. Eli nyt se oli sotkeutunut tuossa ja oli 90 asteen kulma melkein. Ja samoin pinta-avustaja niin erehti luulemaan, että näkee jossain kaukaisuudessa kuplia, kun ne oikeasti oli ihan siinä vieressä. Niin tarkkaavaisuutta. Se on vaikea. Se on raskas vetää mukana, jos se on pitkällä tuolla, niin sitä pitää vähänkin tiukasti kiinni. Mä pidin sitä liian tiukasti. Kyllä sitä voi löytää. Aavistuksia. Ajanut univelkaa. Aika paljonkin. Yövahti verottaa niin paljon. Ohjelmaakin aika riittävästi. Täällä on pitkät päivät, on aamu 6, ilta 8. On vähän väsynyt jostain syystä, en mä oikein tiedä. Alkaa puskee. Kyllä tää on ollut aika rankkaa. Hyvää huomenta. Kello on 07.00. Tämä on kantahenkilökunnan herätys. Sää ulkona puolipilvinen. Länsituuli 3 metriä sekunnissa. Aamupala katettu. Tarkoitus on saada teidät siihen lievään alilämpöisyyteen kautta keskivaikean alilämpöisyyden tasolle. Tuntuu aluksi ihan helvetin kylmältä, ette kuitenkaan hätäänny. No niin, eli te ootte uppoavassa aluksessa, mitään ei enää tehtävissä ja ei muuta kuin mereen pelastautukaa. Ja seuraava rivi. Kapteeni hajattaa viimeisen raivon. Samalla etsitte oman parinne. Joo niin. Kuka, tule tänne. Minä tulen nyt pelata. Mennään tänne no niin, mennään lähemmäs nyt kumiveneet. Siinä kun ootte, niin voitte samalla kuvitella, että muistatte varmaan sinä päivänä kun Estonia upposi, niin voitte miettiä niitä uhreja siellä vedessä, niin kuinka kauan he joutuu olemaan ja missä olosuhteissa, niin tähän on ihan lastenleikki. Tähän tunnu yhtään mitään. Kehon normaali lämpötilahan on 37 celsiusastetta ja siitä kun lähdetään alaspäin, ne rupeaa tulemaan
3 eri tilaa, eli on lievä alilämpöisyys, keskivaikea alilämpöisyys ja vaikea alilämpöisyys. Te rupeatte turtumaan siihen kipuun, tulee ehkä vähän hyvä olon tunnetta, ette oikein taju enää, että okei, ollaan vedessä, mutta mikäs tässä kun täällä on lämmin, että tässähän sitä nyt vaan killutaan. Eli te ette enää niin sanotusti tajua, että te olette nyt pikkuhiljaa lähes jo unteen maille. Ja sitten on tämä vaikea alilämpöisyys, eli alle 30 astetta, jolloin sitten rupeaa tajunta lähtemään. Ja vain ja ainoastaan sydän yrittää pitää tärkeimmät elintoiminnot, eli hengityksen, eli keuhkot ja aivot toiminnassa. Ja niistä 3 tärkeimmästä niin aivot lähtee ekana ja sitten lähtee hengitys ja viimeittäksi sydän. Ja siinä vaiheessa kun sydän lähtee, niin rupeaa olemaan vähän pelimenetetty. Ruotsi vielä täällä paikalla. Älä. Hyvin menee, muistakaa liikuntaa! Kuria, ei muuta kuin märät vaatteet pois, puristuksen kuivas takaisin päälle, liikkeelle. Älkää missään nimessä menkö makaamaan. Koska teidän isot verisuonet ja suuri osa veristä on pakkautunut jalkoihin, se on kylmää verta, te menette makaamaan, se veri lähtee liikenteeseen, tulee yläkehoon, mahdollisesti joutuu sydämeen. Näin ollen, jos kylmä veri menee sydämeen, niin aivan saletisti saatte sydänkohtauksen. No. Kiitos. Siinä oli näitä kavereita just sukeltajakurssilta. Oltiin sukeltamassa jossain Etelänmerellä ja tutkittiin, että siellä oli joku kadonnut kaupunki ja näin. Ja sitten näin legendaarinen, että kivi tippui niin kuin mun päälle, että mä jätin silleen väliin ja millään meinannut päästä ylös ja ilma rupesi loppumaan. Ja sitten mä muistankin kyllä heränneeni siihen, että mä olisin niinku tukehtunut siinä tai niinku ilma loppunut siellä syvyydessä, että kun sitä kiveä ne kaverit ei saanut nostettua. Pistää mietityttää se, että kun on toi sukellus loppujen lopuksi aika vaarallista. Siellä voi käydä vaikka mitä vaan, että toivotaan vaan, että toi ei ollut mikään enneuni millään tavalla. Ryhmät voi vaihtaa keskenään vähän paikkoja. Ja uutena tänään sukeltaminen veneestä. Paljon näyttää? 8. Tää on hyvä mesta. Tohon rannan tuntumaan ja lähdet lätkyttää tähän suuntaan, niin tulee sektoriin. Satasessa mitä tapahtuu? Pullopaine 100. Oikein. Ja 4 aloittaa sukellustoiminnan. Ruotsi aloittanut laskeutua. Ruotsi aloittanut. Mitä sinne Ruotsille kuuluu tällä hetkellä? Anna juuri merkin, herra Luukka. Vastattiinko? Ei ole vielä vastattu. Uudestaan.
vieläkin pystyn muistelemaan sen äänen, kun se rusahti tuolla korvan sisään, kuului sellainen rusahdus ja alkoi soimaan kauhean kovaa. Ja sitten kun tulin pintaan, kun mä huomasin, että mä en kuulekaan mitään. Johtuen ilmeisesti jostain pienestä flunssasta tai vastaavasta, niin hänelle tuli korvan painevamma, joka oli kohtuullisen lievää laatua, mutta kuitenkin aiheuttaa sen, että hänen sukelluskoulutuksensa on keskeytetty toistaiseksi lääkärin käskystä. Hänellä saattaa olla mahdollisuus jatkaa tätä sukellustoimintaa kyllä vielä sen jälkeen, kun lääkäri antaa siellä lupaa. Nämä käsitellään aina tapauskohtaisesti nämä tilanteet. Saadaanko me siivet niinku sen sukeltajan kasteen jälkeen vai heti se? On se kyllä kiva, kun jonkun pinssi jossain rintaan. Jotta voidaan varmistua siitä, että saadaan paras mahdollinen aines näiden sodan joukkojen, niin tietenkin jonkinlaista karsintaa pitää myös tehdä. Huomenna tasokoe, jossa sitten määritetään ne, ketkä jatkaa kurssilla. Tuossa on muutama kaveri, jotka on hieman erikoistarkkailussa, mutta ne asetettiin allaskauden päätteeksi tämmöiseen erikoistarkkailuun. Mielestäni ne on nyt kyllä tämä Lapovedessä osoittanut, että saattaa olla kuitenkin potentiaalia jatkaa. Huomenna nähdään sitten. Huomenta kurssi! Huomenta! Herra Ylä-Katse! Katse! Ein! Lepo! Muotoon! Ja sää jatkaa suosimista. Tänään sukeltajakurssi 80 suorittaa johdollani tasokoe 2. Ensimmäinen ja toinen sukeltajapari valmistautuu lähtemään kello 07.00. Löysit 3 maalia vai? Joo. Löysit 3 maalia? Monta sä? Mä löysin 2. Mä löysin 3. Oliko se silloin, missä se viimeinen oli? Se oli siellä niinku suoraan siitä laskeutumasta pois niinku köyden toiseen suuntaan. Panne Lahkarata jakari ja pohti Turkuun. Selvä. Sitten Kriktila Oberini. Ja tässä on vielä pitkä matka siihen, että voi sanoa, että menee sillä tasolla, mitä merivoimien sukeltajalta edellytetään. Mutta ettehän te vielä ole valmistuneita. Karkea virhe, mikä oli, niin nousunopeus sitten. Teillä oli aivan liian nopea nousu. Eli niiden pienempien kuplien mukaan, mitä hengitysventtiilistä lähtee, niin niistä voitte arvioida. Tai sitten myös sillä tavalla, että nousu köyteen nyrkeillä teette tällä tavalla. Silloin te tiedätte, mikä on oikea nousunopeus. Toi peilaaminen niin ei ollut kyllä kauhean tehokasta, koska te suunnilleen törmäsitte niihin kaikkiin maaleihin ennen kuin ne nähtiin. Vauhti oli sopivaa, ettei menty niin kuin Mats Spitz Münchenin olympialaisissa 7.2, vaan vauhti oli just semmoista, mikä etsintäsukelluksessa noissa näkyvyyksissä pitää ollakin. Muistakaa se, että
sukeltaja ei ole koskaan valmis ja liika itsevarmuus sukeltamisessa, niin se ei ole hyvästä. No niin, hyvät herrat, pidetään opettajaneuvoston kokous, käsitellään tasokoe 2 tuloksia. Tasokokeen johtaa, ole hyvä. Hyvät herrat, eli jaoin takaisin nuo nyt nämä pisteytyskortit ja tarkistetaan tää pisteyttäminen vielä jokaisen kohdallaan. Avustajan toiminnassa, kun sukeltaa vedessä, niin sen jälkeen avustaja alkaa vasta katsoa, että onko se puikkari siinä kunnossa, voi antaa sukeltajalle ja joutuu purkaa sitä, kun näytti solmuselta, niin mun mielestä se on tämmöisen valmistautumisen, sukelluksen valmistautumisen selkeä virhe siinä, että se ei ole katsottu ajossa. Siinä on mun mielestä virhe niin, että se on sekä avustajalle että sukeltajalle. Joo. Tässä tapauksessa. Henkiliina ja etsintäliina oli ristissä ja mies melkein 2 minuuttia rimpuilenee ennen kuin sai. Siitä saa kyllä rokottaa ihan että sitten siinä ei oikein muita tällaisia, missä on kyseenalaisia. Voitaneen todeta, että tasokokeen osalta niin ollaan saavutettu ne opetustavoitteet tuossa nyt sukelluskoulutuksessa tähän saakka. Ei tarvitse hylätä kenenkään suoritusta näin ollen, niin nämä, jotka on osallistunut niin tämän tasokokeen perusteella, niin voitaneen nimittää sukeltajiksi. Missä koulutöiden osallistuminen? Siirrytään seuraavaksi sitten. Okei, sitten siirrytään seuraavaan vaiheeseen, eli kirjallisten koulutöiden tulokset. Ja hylättyjä arvosanoja on ainakin varomääräyskokeesta Lehtonen, Ville ja sitten Pomreen. Sitten kalustoopista hylättyjä Lehtonen, oliko muita? Ei. Eli sama mies. Näillä perustein niin Lehtonen ja Pomreen ei nimitetä ennen kuin on hyväksytysti läpi. Ja Ruotsi. Ja Ruotsi, mutta puhuttiin näistä tuloksista. Selvä. Sitten operaatio Kaste. Olisi nyt ollut kiva saada nyt suoritettua eikä odotella tässä. Ja varsinkin kun lähdetään nyt ensi viikolla jo uuteen asiaan, niin uusilla laitteilla, niin sit se, että joutuu taas tasokokeen säkkiin totuttautumaan näin. Niin kummalta kuulostaa, niin todella saatiin virka-apupyyntö. Eli Rajavartiolaitos on tämän virka-apupyynnön lähettänyt ja viime yönä täällä ajettiin muskelivenettä takaa. Ja Jurman alueella niin epäillään, että siellä tapahtuu pudotus, eli veteen on jotain pudotettu. Ja meillä on sektorietsinnällä etsintätehtävää. Jokainen valmistautuu sukeltamaan 30 metrin syvyyteen ja otetaan sektorietsintä lähenevä. Eli ulos rannasta ja sitten sisäänpäin etsitään. Eli varustuksena ihan perus kevyt sukeltajan varustus kaikkineen, lamppuja ei tarvitse päivällä. Lisäksi sitten Ruotsi tulee myös mukaan avustajan tehtäviin. Ja painekammion käyttöhenkilöstöä tarvitaan lisää, eli siinä Pomreen ja Lehtonen V, niin ilmoittaudutte Vehmaselle, kun ryhmät ovat lähteneet. Jäätte tänne alukselle. Siinä tarvitaan vähän nostoapua. Kysymyksiä? Toimikaa. Sukeltamisen varohenkilöstö 2 Aarne valmis. Aloitamme oletetun kohteen etsinnän siten, että järjestytään ryhmittäin. Sen jälkeen annan sukellustehtävän varsinaisesti. Urs! Päästään asiaan. Sukeltajat, asettu. Sukelluspuvut pois päältä. Varustus, hikiasu. Aikaa 2 minuuttia, vetoketjuja rikkomatta. Toimikaa. Valmistautukaa sukeltamaan. Varustus, räpylät, puukko, syvyysmittari, paineilmalaite. Pitääkö mennään etsimään? Saa nähdä, katsotaan mitä löytyy. Varmaan jotain tosi lämmintä mennään etsiä. Mennään etsimään sukeltajan natsuja.
Varailma, painemittari. Maski. Pakkosyöttö. Sukeltajat, asento. Katseet merelle. Toistakaa perässäni. Herra Neptunus. Herra Neptunus. Oppilas Nutipää valmiina sukeltamaan. Oppilas Uklipää valmiina sukeltamaan. Ääntä! Laskettu sukellusaika. Laskettu sukellusaika 5 minuuttia. Tehtävä. Pullan ja maanhajun poistaminen sukeltamalla henkiliina suoraksi. Pullon ja maanhajun poistaminen. Sukeltamalla henkiliina suoraksi. Sukeltamalla henkiliina suoraksi. Oi herra Neptunus. Oi herra Neptunus. Anna minulle voimaa vaativalla tielläni. Anna minulle voimaa vaativalla tielläni. Kohti sukeltajien armoitettua kastia. Kohti sukellettua armoitettua kastia. En tunne pelkoa, mutta kartan kuolemaa. En tunne pelkoa, mutta kartan kuolemaa. Kouluttajien sana olkoon lakini ja Neptunus oppi-isäni. Kouluttajien sana olkoon lakini ja Neptunus oppi-isäni. Ei etappeja. Ei etappeja. Maski päähän. Maski päässä. Ei muuta kuin amen. No. Nopeasti. Vetää. Ok. Herra edellyttää ottaa sooperi pinnassa. Kaikki ok. Hyvä. Tumma tänne. Maski päästä. Maski päästä. Näkyvyys 6-7 metriä. Ei etappeja. Tehtäväsuoritus onnistui. Erityisavantoja perkeleen kylmä. Ei kalustopuutteita. Laitteen toiminta normaali. No, ei kiroilla. Onnittelut. Tehtävien vaihto. Osoituksena menestyksekkäästi suoritetusta tasokokeesta ja hyvästä opintomenestyksestä teille luovutetaan tässä yhteydessä 3. luokan sukeltajan merkki. Onneksi olkoon. Kiitos, herra kapteeni. Onneksi olkoon. Kiitän. Kiitän, herra kapteeni. Kiitos, herra. Istuva. Tässä se nyt on sitten. Aika mahtavaa fiilis. Ensimmäinen palkinto. Vetää aika sanattomaksi. Joo, kyllä.